No niin, hyvää huomenta. Lauantai-aamu tässä nyt menossa. 12:30 tässä. Mulla on nyt joulutorttujen sarjatuotanto käynnissä. Ihan tällaisia käännettyä vaan näin niin vastakkain. Toinen vähän näytän niin kananmunalla vähän liimaa. Se pysyy hyvin sinne täytteet sisään ja sitten vaan noin vastakkain noin kulmat kulmaa. Sitten osan tuosta noita tähtitorttuja. Niitä nyt pari pellistä tien. Nyt on 4 pakettia kaikkiaan. Niin näistä tulee 80 kappaletta. Tällainen pikkuhommeli. Joo. Nyt on pistettävä toi uuniin. Se oli tuo pöytä ja nyt enää perkele sitä paistettuja enää. Noi, se on nyt siellä, ne on tähtitorttuja. Nyt on aika ehkä turhaa pitkään, no ei näin päässyt palaamaan. Näissä on aika kova vahtiminen. Se on 225 astetta tuo uunin lämpötila. Se on 80 minuuttia. Nämä on kyllä pirun kuohkeita ja maku on ihan sama kuin jossain muussa torttumallissa. Se on vielä siistimpi syyvä, kun se täyte on tuolla sisällä. Noin. Ei muuta kuin sitten seuraava satsi tähän taas. Onkin mulla loppu suoralla jo tää. Tuossa on vielä. Yhden pellin tien vielä. Tuossa on noita tähtitorttusysteemiä. Tuossa on käyttänyt. Mitäs tää on? Omena. Kanelimarmelaat ja sitten tavallista. Luumutäytettä on käyttänyt. Sitten voitelu vaan tuohon päälle ja sitten vähän graesokerin ripsautus. Sen mä voin sanoa, että ne on syyvässä hyviä. Ei niillä muuten mitään tiedä. Tämä on sellainen perinne, tulee aina tätä joulualla tehty. Vanhoja perinteitä täytyy vaalia, kun tässä aikaa on. Niin. Eihän tässä sen mukavaa se on kahvikas noita mutustella. Että näin. Eihän tässä sen kummempatani. Pistettävä tuohon pellille. Nuo seuraavat. Tuohon noin. En minä tässä enempää sitä kuvaile. Niin. Jatkan tässä hommia vielä, niin pääsen tästä eroon. Ei muuta kuin terve vaan.